Mikäs panteri se siellä menee? Kisu, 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 kisu! Kissi. Kissi menee siellä. Alppikauri tulee tuolta kalliolta. Kaminos on tulet. Ollut varmaan 2 tuntia, en tiedä minkä takia. Ihan vissiin huvikseen hehkuttaa tätä. Ei kuulu mulle. Voi olla aika lämmin jo. 2 tuntia hehkuttanut. Mielenkiinnolla odotan, meinaako siinä joku tehdä jotain ruokaa. Näin. Täällä soi poppi ja pähkinä on täys purkki taas. Jumala, täällä on kaljat taas juotu. Vieläks täältä löytyy mitään? Onhan täällä pari. Otetaan heti ne sieltä. Laitamme tosta. Eiku toihan on jo kylmä. Onks täällä jemmassa vielä? Yksi. Lähikäy Laslon lauantai-juomat. Pitäisikö ruveta juomaan viskiä? Pistetään toi tonne vielä. Onko täällä mitä? Ei ole. Siinä on Laslon vähi-ikäoluset. Otetaan siitä pari matkaan. Pari matkaan. Mitäs se murtsani täällä? Musta murpeli. En rapsota. En nyt rapsota. Turapa tänne kuistille. Tule. Niin, lähetäänkö lenkille? Lähetään. Tu, mennään. Niin. Ai voi sinua. Rampuli asellaan vesseli. Onhan se vissiin testimaistia sit tehtävä tänäänkin. Tällä elekä olisi jäljellä. Pitäisikö testimaisti tehdä? En ole tsimpiä mieunut. Varmaan kun joskus 90-luvulla viimeksi baarissa. Tämä on sitten tullut juotua senkin jälkeen, mutta harvemmin. Siinä on muutama ollut. Ai ai. Kai se on ilmaistettava tänään parit huikat. Mitäs tässä väliin sitten nukkumaan? Illalla nukkuu 8-7 aikaa, niin aamulla pääsee arkaseen ylös. Tehdään pian maistiainen tästä. Täytyy avata sitä lanterinkin. Olut. On kylmää. Jim Beam, Bourbon, Kentucky, Rage Bourbon, Whiskey. Maistetaan. On tää, vaikka on vähän taskulämmintä, niin 5/5 pehmeä maku. Vähän toffeemainen. On tää 5/5. Näin kuvia.